Tervetuloa meidän kanssa jälleen kokkailemaan. Ja yhdessä me ollaan 2 kauhaa. Mitä sulla olisi nyt mielessä? Mä ajattelin, että me leivottaisiin focacciaa. Kuulostaa hyvältä. Ja kukkakaalikeittoa. No se on mulle ihan uusi juttu, että sitä mä otan suurella mielenkiinnolla. Siinä on vain yksi pikku ongelma. No mikä siinä on pikku? Siinä on se, että mä en ole koskaan tehnyt focacciaa, että mä niinku luotan suhun. Mä oon yhden kerran tehnyt tää, en oikein paljon luota, mutta mä oon tukena. Jännittävää, katsotaan mitä tästä seuraa. Joo. Kuulostaa hyvältä paperilla. Ajattelin, että me sytytetään nämä kynttilät tässä nyt ensin. No se sopisi oikein hyvin. Tulee vähän semmoista tunnelmaa. Kyllä, kynttilä on aina semmoinen tosi kaunis. Se tuo tunnelmaa, elävä valkea. Ihanaa kutsua vieraita ja sanoa, että olkaa hyvä, käykää leipomaan. Niin, että siitä vaan nyt tekemään semmoista, mitä ei ole kuin yhden kerran tehty. Niin, mutta sehän on paljon enemmän kuin mulla. No okei, ei mitään muuta. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää, me selvitään tästä. Me selvitään tästä yhdessä ja sitten jos ei selvitä, niin sitten haetaan kaupasta. Meillä on tuossa kauppa ihan Kukaan ei tiedä, että Kukaan ei tiedä, että me ollaan haettu sen lähikaupasta. Kyllä. Ja vedellä aloitetaan. Joo. Eli vettä laitetaan sinne, siinä on nyt se 3,5 desiä. Kyllä. Nyt laitetaan suola, että se ehtii siellä sitten. Tää menee nyt vähän mututuntumalta tää suola. Tää menee vähän nyt sillä lailla, että jos joku muu on eri mieltä, kuinka tää pitää tehdä, niin Haluatko enemmän vai vähemmän suolaa? Pistetäänkö vähemmän, kun siihen tulee sitten vielä oliiveja päälle? Niin, no joo, ne on aika suolaa. Tuon verran nyt, niin kyllä siinäkin on nyt suolaa. Kyllä. Sitten sekoitetaan se niin, että se katsotaan, että se on sinne liuennut. Tää liukenikin äkkiä. Sitä voit laittaa siihen puolipussia tuohon joukkoon, tuohon vehnäjauhoa tuonne. Oho, heti meinas menee. Mä oon niin hirveän nopea, että yleensä tää olisi jo mennyt tonne. Noniin. Onko siinä jo puoli pussia? Kyllä siinä varmaan. Eikä se haittaa, jos on vähän ylimääräistä. Ei se, mitä se haittaa? Se kato vaan vähän käy sitten enemmän. Niin, tuo on vähän pulskempi sitten sitä meidän leivästä. Saa enemmän sitä taputella. No niin, nyt ei muuta, kun ruvetaan sitä pikkuhiljaa sekoittelemaan sitten tänne. Siinä oli tosiaan 5 desiä oli hiivaleita jauhoja. Joo, ja 3,5 desiä oli vettä ja sitten 1 teelusikka suolaa. Ja tiedätkö, mulle tulee aina tästä focacciasta, mä en edes tiedä osaanko mä lausua se oikein. Kun mä siis tilasin joskus kahvilassa ja mä en tiedä miten mä sen lausuin, kun se ei mennä ymmärtää se myyjä ollenkaan, että mitä mä tilaan. Oliko sä Suomessa? Suomessa siis. Suomessa silti ei teillä ei ollut selvästikään nyt sama jotenkin kieli. Ei ollut. Tässä asiassa. Ei ollut. Joo, nyt mä paisin. Olisi öljynostokin voinut laittaa jo siinä vaiheessa, kun ennen kuin noita viimeisiä jauhoja. Elikkä tuommoista oliiviöljyä ihan puoli desiä laitettiin. Ja oliiviöljyhän on hirveän terveellistä. Siinä on paljon terveellisiä aineita. Kyllä. Sitä kannattaa suosia. Kyllä. Et eihän tää nyt kauhean. Tää on aika terveellistä itse asiassa. Tää niin. Tässä on oliiviöljyä. Elikkä tätä me nyt sitten vähän vaan sekoitetaan ja sitten me jätetään tää varmasti tuonne niin tähän voisi laittaa ihan kelmun päälle ja sitten vielä pyyhkeen. Eli se kelmu tai muovihuppu on aina hyväksi, koska se pitää sen kosteuden ja lämmön ja se kohottaa paremmin. Tämä on vaan tämmöinen mun mututuntuma, ei ole mikään, en ole ammattileipuri eikä kukki, vaan ihan täysin tällainen kotikutoinen. Ja sehän saa jäädä se, mitä minä olen lukenut, saa jäädä tommoseksi vähän tahmeeksi. Se on tällainen löysä, koska ja jauhothan turpoaa myös täällä sitten, kun täällä on. Niin täällä tapahtuu muutoksia, kun hiiva lähtee käymään. Niin tää tuoksu on mun mielestä hyvä. On tosi hyvä tuoksu. Tässä on niin mukava sellainen mehevä tuoksu. Mutta mä lupaan, että jos tää epäonnistuu, niin me näytetään se teille joka tapauksessa. Niin, pitäähän niitäkin olla epäonnistuneita ottoja ja leipomuksia ja kokkauksia, koska niitä jokaiselle tapahtuu. Kyllä. On näin vaan, että silloin kun tää alkaa tuntumaan aika mukavalta. Mä jättäisin tämän kyllä. Jätetään se siihen. Laitetaan kelmu ja huppu päälle ja jätetään tämän sitten tunniksi tuonne huilimaan ja sitten me näytetään mitä me sitten sille tehdään. Tehdään sen jälkeen. Sitten tehdään tää kukkakaalikeitto seuraavaksi. Eli siinä on 1 sipuli,
jota apukokki on tässä nyt sitten ystävällisesti pilkkonut. Ja Ja kynttilä auttanut, ei yhtään itketä. se on auttanut. Se on auttanut selvästi. Että on Ja tulee mukava tunnelma. Kyllä. Kyllä. Ja tuo vähän niin kuin arkeen semmoista luksusta. Sitä tarvitaan. Sitä tarvitaan. Kyllä. Ja sitten tosiaan toi sipuli pilkotaan ja sitten sitä kattilassa hieman öljyssä, tai voi käyttää voitakin jos haluaa. Me käytetään nyt öljyä tänään. Mm. Meillä on terveellinen päivä. Kyllä, mennään öljyllä nyt. Paitsi että me sitten kyllä laitetaan pekonia tämän keiton kanssa. Että Se on pieni kumminkin tässä nyt, kun me nyt näin paljon käytetään tätä muuta terveellistä kyllä. ja kasviksia ja muuta. Niin Kyllä, sitten... ja sitten me tosiaan tämä kukkakaali pistetään vähän pienemmiksi ja sitten sitäkin vähän pikkusen siellä öljyssä pehmennetään. Ja Miten sä laitat sen kukkakaalin? Niin nyt, paloksaa sen ihan veitellä vai reviksä? ihan veitsellä veitsellä palon, joo, joo. kyllä, veistä apuna käyttäen. Joo. Ja sitten pikkusen niin kuin pehmennetään sitä ja laitetaan kattilaan ja sitten laitetaan sinne 7 desiä vettä ja sitten suolaa teelusikallinen ja keitetään noin vartin verran. Ja tuliko siihen sitten vielä jotakin sulatejuustoa? Joo, sitten sinne tulee vielä sulatejuustoa ja laitetaan vähän mausteita tarvittaessa, mutta katsotaan sitä sitten. Niin, jos sen saa tehdä kokonaan yhdessä kattilassa. Joo, kyllä. Joo, eli se on myös sitten semmoinen tiskiä säästävä. Se on. Ja Joo. tosiaan tämähän on nyt meidän lounas. Siksi Kyllä. tämä on tämmöinen vähän kevyt, niin ollaan ihan tässä aamupäivällä ja tosiaan kokkaillaan ja kevyttä lounasta. Kyllä, tämä tuntuu. Ja tämä sipulin tuoksu on, mä oon nyt sipulin suurkuluttaja. Sama. Joo, niin mä tykkään tästä tuoksusta jo. Saati kun sitä paistetaan, niin Se on hyvä. Se on Joo. kyllä hyvä. Ja se on jännä, kun sipulia paistaa, että siitähän tulee tosi makeeta. Niin tulee, se makeutuu sitten huomattavasti siinä, että Joo. niin sitten paistaessa. Kyllä. Ja sitten häviää se kitkelys. Ja edelleen kun taisin sanoakin silloin, että sipulilajiakin on erilaisia. Eli salottisipulit, makeat sipulit, vielä jos haluaa enemmän tällaista makeutta. Joo. Kaikki sipulit on makeita, kun ne paistetaan. Mutta jatketaan tästä sitten. No niin. No niin, meillä on nyt laitettiin tonne vähän öljyä tonne kattilaan Joo. ja sitten vähän kuulotetaan tätä sipulia. No niin. Onko sulla muuten joskus käynyt sillä lailla, että joku ruoka olisi niinku epäonnistunut ihan hirveästi? No niitä on mulla, niitäkin, mutta ensimmäisenä tulee mieleen se, että kun oltiin isännän kanssa nuori pari ja sitten olin jossakin missä olin ja isäntä sillä aikaa halusi leipoa mulle yllätyksenä muffinseja. Joo. Ja mä tuun sitten kotiin ja isäntä oli vähän hämillään ja mä kysyin, mitä on tapahtunut, niin se muffinsit oli räjähtänyt pellille. Mä en tänä päivänäkään tiedä, miten ne voi olla, mutta oli roiskahtanut kaikki sieltä yli. Ja sen jälkeen meillä ei ole mies leiponut, vaan minä. No mutta kuka siivosi sen sotkuun? No sitä mä en enää muista, että oliko sitten niin rakkaus suurta, että yhdessä niitä sitten putsattiin uunia että peltiä. Mutta ne muffinsit jäi syömättä, koska siinä oli jotakin mystistä tapahtunut. Mutta kuvaako tämä teidän räjähtävää rakkautta sitten? Ei, kyllä mä uskoisin, että enemmän se kuvaisi semmoista niin tämmöistä slow foodia tämä meidän rakkaus, että näin pitkässä suhteessa mennään jo sillä lailla niin, pehmeästi. Nuorena. No nuorena, joo, ehkä silloin oltiin sellaisia niin kuin, vähän se tällaisia, enemmän suhde oli kuuma ja saattoi vähän räjähelläkin. Niin, että se muffinsi niin kuin sitten Kuvasi ehkä sitä. kuvasi sitä. Niin, ja ehkä jos se oli sitä miehen rakkautta, että se oli niin tulisesti rakastunut, että muffinsit kaikki pysynyt ehjänä. Tiedät tuota. Niinpä. No onko sulla? Tuleeko sulle mitään ruokamuistoja tai hyviä tai huonoja? No mulle tulee sellainen ruokamuisto, että mä en ole leipuri ollenkaan. Joo. Ja silloin joskus, kun oli niin kuin vaikka pojalla syntymäpäiviä, kun se oli pienempi, mä totta kai halusin aina tehdä itse kaiken. Totta kai, koska totta kunnon kai. äiti leipoo kaiken. Kyllä. Ja sitten mä aina yömyöhään 1-2 aikaa vielä leivoin ja kirosin, miten hirveetä tää on. Ja tästä ei tule yhtään mitään ja miksi mä leivon. Niin justi, että kun se on aina tämmöistä kivitakon vääntämistä. Ja sitten mun pitää kertoa sitten, kun piti yksin myyjäisiin tehdä jotakin tarjottavaa, niin mähän halusin, ne oli joulumyyjäiset, niin mä halusin ehdottomasti tehdä mini-piparkakkutaloja. Tällä leipomiskokemuksella. Mä muistan, että mä sain ehkä jonkun 5 tai 6 ja ne vaati ihan suunnattomasti työtä. Kyllä. Niin arvaa, mitä mä vastasin, kun mulle kysyttiin, että leivonko mä lisää, että ne meni hyvin kaupaksi. Niin... No, mitä sä vastasit? Olitko hyvin suostuvainen? Lupasit tuplata määrä. Mä en pysty. Siis piparkakkutalojen tekijöille nostan suuresti hattua. Olen sen verran tehnyt, että
Todella. ovat todella kovatöisiä, että jokainen, joka niitä leipoo, niin on kyllä hyvä leipuri. Eli tässä voisi olla meille hyvä haaste sitten ennen Jouluksi me lupaamme tehdä piparkakkutaloon. Että katsotaan, tuleeko siitä semmoinen niin piparkakkutalo vai röttelötalo, että ehkä sitten emme lupaa sille tämmöistä täydellistä ulkomuotoa. Mutta se täydellisyys on niin kuin jokainen itse määrittelee, mikä on täydellistä. Niin, ja ehkä me haluamme tehdä sellaisen antiikkisen talon. Pakkoko meidän on tehdä sitä kauhean hyvää ja täydellistä. Mutta parhaamme yritämme. Että tämmöinen haaste meillä nyt on jo. No niin, nyt se tapahtuu. Nyt se tapahtuu. Nyt se ruokamoka tapahtuu, että mun piti paistaa tää kukkakaali, mutta mä oon unohtanut pilkkoottaa. Että vähän vaille niin kuin. Että melkein niin kuin onnistuu, mutta ihan pieni hetki menee. Joo. Olen tosiaan tuota kukkakaalta tässä nyt pilkkonut ja ihan loppusuoralla ollaan ja tää näkyy ihan ei ne ole niin kuin kauhean tämmönen kaunis näky tämä. Ja, mutta se saa näkyäkin, että nyt tehdään tuossa lisää ruokaa. Ja saa näkyä, että nyt tulee todella hyvää ruokaa. Kyllä. Ja kukkakaali on tommonen mureneva vähän, että se vaatii vähän tuota. Ja meillä on tosiaan, me saadaan sun kanssa kahdestaan tänään kaikki syy. Ei ole kukaan jakamassa tätä meidän lisäksi, niin tämähän kelpaa. Tämähän kelpaa. Kyllä. Mutta nyt on tosiaan pääsiäinen pian, niin mitä sä pääsiäisenä tykkäät kokata? No mulla ei oikeastaan pääsiäisenä, meillä on toki se koko tapahtuma, missä on mukana, niin se vähän rajoittaa sitä meidän pääsiäisen suunnitelmia, mutta meillä nyt ei oikeastaan ole mitään perinteistä pääsiäisruokaa isänän kanssa. Varmasti se on joku liharuoka, mitä laitan ja semmoista. Mutta onko teillä jotakin pääsiäisperinneruokia, mitä te aina kokkaatte? Siis yleensä aina lammas kuuluu pääsiäiseen. Jos löydetään hyvä lammas, Joo. niin se kuuluu aina. Ja sitten tietenkin valkosipuliperunat lampaan kanssa. Okei. Okay. Mä laitan tänne muuten nyt sen 7 desiä vettä. No niin, nyt se saa lähteä sitten. Joo. Ne lähtee pehmenemään siellä sitten, kun ne Mutta kiehuu. vanha kansahan, niin vanhalla kansallahan usein saattaa lampaasta olla vähän huonoja kokemuksia. Kyllä, mulla on tämä sama, että mä oon tämän ehkä saanut tässä äidinmaidossa, koska äiti aina moitti sitä, että lammas maistui villalle. Niin, Kyllä. Että mä oon saanut lammasta teillä justiin, mä oon saanut todella hyvää lammasta, siis todella hyvää lammasta. Että en laita lammasta, olen joskus laittanut, enkä ole lampaan kanssa tultu toimeen. Niin, tuleeko lammas sinun kanssa toimeen? Voi olla niinkin päin, että ehkä tässä on ollut vika sitten, että lampaassa ei ollut vika, vaan tässä tekijässä on ollut vika, että myönnän. Se on totta, että jotkut lampaanlihat, mä en tiedä johtuuko se siitä teurastuksesta vai jotkut, että se ei ole hyvä, jos se maistuu villalta. Kyllä, siinä on joku siinä teurastuksessa, ainakin sanotaan, vanha kansa sanoo, että siinä on ollut oma juttusa. Tänne voisi toki laittaa kasvisliemikuutionkin, mutta mä nyt laitoin tuota suolaa jo, että katsotaan, mitä se sitten vaatii. Monesti vähempi on parempi. Niinpä. Kyllä, on huomannut sen niin kuin myös ruoanlaitossa, että mausteita ei tarvitse olla miljoonaa. Ja se jätetään nyt sitten, mä etin siihen vielä kanneen, niin annetaan se sitten kiehua semmoisen vartin. Kyllä, sitten katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä. No niin. Sinä siinä pilkot sitten vähän noita tomaatteja. Joo, mä jätän nämä kumminkin tämän verran isoksi, että kun ne tuolla uunissa on, ettei ne mene ihan sellaisiksi kuiviksi käppyröiksi, niin niihin jää vähän tuoko mehukkuutta. Niin. Ja täällä on sitten nämä olivit. Mä en itse ole mikään oliviystävä, mutta mä voin kokeilla maistaa. Minkälainen Hivenen on tällainen vätkylä, mutta ei paha. Mä voisin tottua näihin, jos mä vaan kyllä, näitä... siis ihan mihin tahansa tottuu. No, kyllä. Keittopiippas, mutta mä luulen, että se ei ole kyllä vielä niin kauan. Se alkaa nyt vasta poreilla, että mä nyt kyllä laitan siihen. Ei ole vielä kypsää. Että... Joo, ja nyt voidaan näyttää tätä fokassia, taikinaa. Miltä se näyttää? Kato, se mukavasti täällä kuplia kohoaa. Hyvin hiiva toimii. Joo, siellä se oikein niinku näkee, miten se että ainakin oli sopiva lämpötila. Niin tuolle hiivalle, niin sehän on yleensä kädenlämpöinen lämpötila, mutta sitten kuivahiivassa piti olla 42 pikkusen lämpimämpää, että se lähtee toimimaan, mutta voin kertoa, että tämä hiiva toimii. Tämä toimii, pantiin oikea määrä. Kyllä. Kyllä. Hyvältä näyttää. No niin, laitetaan peitto päälle. Ja mä tehdään vähän pekonia uunissa.
Ja sehän on niin kuin, että tuo uunissa siitä tulee, mä oon tehnyt joskus ja siitä tuli ihan loistavan hyvä. Vähän kyllä sitä epäröin ensiksi. Onko tää tosiaan näin paksu? Ei kun tässä on 2 kiinni. Epäröin sitä ensiksi, mutta siitä tulee ihan loistava siitä pekonista. En tiedä miksi mun nenä vuotaa. Mulla ei ollut kyllä mitään flunssaa, mutta nyt mä huomaan, että mä niiskutan koko ajan. Jos se toi sipuli kumminkin, kun se sitä oli tuossa, jospa se vähän vaikuttaa. Laittaa sitten Niin. nenään vuotamaan. Ja tosiaan niin tää pekoni laitetaan kylmään uuniin ja 225 astetta. Ja tää pitää olla varovainen, ettei unohda. Mä oon joskus unohtanut ja ei ole muistanut ottaa ajoista pois ja se ei ole kauhean kiva juttu, kun ne palaa siellä. Mutta tosiaan kylmää uuniin ja noin 20 minuuttia ehkä katsotaan mitä sen jälkeen. Tai vähän aikaisemminkin jo voidaan katsoa. Tänne keittoon tulee tätä koskenlaskijaa, niin semmoinen 200 grammaa suurin piirtein. Joo. Ja Paljonko siinä on siinä koko paketissa? tässä on 250, että miten arvioidaanko tässä nyt ihan Siitä vaan arvioiden, kyllä. Me ollaan tosiaan tämmöisiä intuitiivisia kokkeja, niin tai sä kyllä punnittetkin välillä, mutta mä oon ehkä semmonen mututuntuman. Mututuntumaan ruoanlaitossa voi harrastaa. 1, 2, 3, 4, 5. Eli ton verran Jätät jätetään pois, pois. kyllä. Niin, tosiaan ruoanlaitossa voi rajoja ylittää ja tehdä mututuntumaan, mutta leivonta on sitten tosiaan, se on hivenen. Sen takia mä en varmaan tykkää leipoa, kun siinä pitää olla niin tarkka. Se on vähän enemmän sellainen. Toki siinäkin osaa ammattilaiset sitten soveltaa, mutta ei ole ammattilaisia. Niin sä palot sen noin, että se on helpommin sulaa. Niin mä sitten ajattelen, sinne. että se ei jää sitten. Kyllä. Vaikka se helpolla jää kyllä silti semmosiksi, mutta sitten se on ihana, kun semmonen oikein juustomöykky tulee suuhun. Kuulostaa kyllä ihan hyvältä. Se on hyvä. Joo, käytätkö sä muihin ruokiin tuota suotejuustoa? Onko se teillä semmoinen? No yleensä keittoihin ja sitten saatan laittaa, jos on vaikka joku pastakastike, niin Joo. jauhelihasta, niin sehän sopii tosi hyvin. Todella hyvin, joo. Ja mä muistan, että mä oon syönyt sellaista siskon tekemää pastakastiketta, missä oli tätä sulatejuustoa ja se oli erinomaista. Joo, Kyllä. Että nyt se sopii siihen. Kyllä. Että se on. Ja se tuo suolaisuuttakin sitten, siinä on suolaa. Mä muuten laitan nyt vähän isommalle, uunista Kyllä. tulee käryjä sen verran, että siellä on ne pekonit nyt paahtumassa, että katsotaan mitä siitä tulee. On semmoinen perinteinen kokko nyt jo toistakymmentä vuotta, en uskalla sanoa, aika menee niin äkkiä. Ja meillä on siellä buffetti ja sytytään kokko, meillä on erilaisia sitten siellä kaikenlaisia mukavia ketjuheittoa ja Ei ole ketjupolttaja ei, paikalla. Ei valitettavasti ainakaan me buffettiväki kukaan emme polttele, että sitä emme ole kukaan harrastanut koskaan, mutta että se on semmoinen meidän perinteinen pääsiäinen, mihin meillä menee sitten se pääsiäisjuttu. Tänä vuonna mä ajattelin, että mä oon vähän miettinyt, että olisinko mä tänä vuonna rohkea pukeutuisi itse trulliksi, että saas nyt nähdä, että miten tässä käy sitten. Meillähän käy päivällä sitten trulleja noin 10, 15, ehkä 20 trullia, mikä on perinne kanssa. Että Niin, ne käy virpomassa. Käyvät virpomassa sitten, että se on semmoinen mukava, mitä aina odotetaan. Että Onko sä käynyt lapsena virpomassa? No kun mä mietin, että mä en muista, mutta on varmasti minäkin käynyt aikanaan. Ja ainakin mun veljestä on kuva, kun sillä on trullivaatteet päällä ja hän on siinä pienenä käynyt rullimassa, että kyllä varmasti minäkin. Mulla ei ole siitä jotenkin semmoista mielikuvaa. No minä muistan kyllä. Minä olen käynyt paljon trullittamassa ja yhden kerran kävimme poikapuolisen serkkuni kanssa ja hänestä tuli hirveä söpö. Mä olin oikeastaan vähän kateellinen. Hän oli niin söpö noita ja sitten naapuri sanoi, että kenenkäs tyttöjä te ootte? No mutta lohduttiko se sua vähän sitten? No en mä tiedä. Ei se siinä vaiheessa enää sitten. Ei. Se oli söpö. Mikä se söpö? oli niin söpö. Joo. Paljon söpömpi kuin minä silloin. Joo, muistatko sä, että oliko sulle erikseen rullivaatteita vai katsottiinko teillä sitten äitiin ja Esiliinaa ja muuta? Kyllä se katsottiin niin kuin vanhoista. Ei siihen aikaan ostettu mitään. Ei, se on ihan totta. Että
ei ehkä vitsoissakaan ollut semmoisia kuin meillä nykyään, mitä saa vitsoja sitten, tai varpuja, miksi sanotaan, kun palkka Niin. sulle ja vitsa mulle, niin ne on tosi hienosti koristeltuja. Tai vitsa sulle, palkka mulle. Onko se niin päin? Joo. Okei, kumma päin mä sanoin. Meinasinko mä ottaa niinku sen palkan heti? Palkka itselle ja vitsa toiselle. Ja tämä rulli jo. Vitsa mulle ja palkka sulle. Huono kauppa. Ilmanko sä et käynyt rullittamassa? Niin ehkä mä kävin kerran ja sitten todettiin, että ei kannata. Voi olla, että siihen loppui mun lyhyt rulliurani. Elikkä tosiaan niin mä laitoin tonne, meillä oli pikku kamera mukaan äsken. Joo, todella iso kamera mukaan. Elikkä sauvasekottimella ensiksi pieneksi nää kukkakaalit laitoin, onpa se isolla. Ja sitten laitoin sinne nyt sekaan. Se oli aika tämmöistä luirua vielä, että mä laitoin sekaan sinne sitten sen sulatejuuston, niin se tuli nyt huomattavasti tällainen niin kuin sakeutu siis siitä. Ja sitten tämmöinen jännittävä efekti, eli kokeillaan niin kuin kurpitsan siemeniä paahtaa tällä pannulla. Ja se on nyt valurautapannu. Ja se on tosiaan nyt jännittävää, että tässä ei ole mitään. Ei ole mitään öljyä eikä mitään. Ja katsotaan, että saadaanko me niistä ihanan paahteisia. Ja niin, ettei meidän palovarotin rupea soimaan tuolla. Totta, se on aina se sellainen suuri riski, että se rupeaa huutamaan. Kyllä. Mutta näyttää hyvältä. Kyllä, ne paahtuu sinne nopeasti. Ja niissähän on tosi paljon rasvaa näissä siemenissä niin kuin sisällä jo. Ja nämä oli nyt kurpitsan siemeniä. Nämä on kurpitsan siemeniä. Laitetaan sitten vähän siihen keiton päälle myös näitä siemeniä. En mä näitä hirveästi paahda, että tämmöinen kevyt paahtaminen riittää. Varmasti riittää. Kyllä. Olisiko se kuule jo hyvä? Kyllä se näyttäisi, että eikö se nyt ole sitä väriäkin tähän niihin tullut. Nyt näytti pekonit hyvältä. Mä otan ne pois. Elikkä tollasilta näyttäisi pekonit. Nyt oppia tällä kameralla näköjään kuvaa. Niin, ne varmaan siinä nyt vähän Katsokaa minkälaisia naliskoja. Kyllä, siinä on rasvaa ja siinä jää onneksi sitten se ylimääräinen rasva jää tuohon peliin. Kyllä Se on siinä mielessä hyvä. Ja niistä tulee ihanan rapeita. Kyllä, juuri niin. No niin, mutta ei mitään, tätä focaciaa nyt sitten seuraavaksi laitetaan. Kyllä. Aika tämmöiseltä, ottaa tuon nyt ja vähän kahtoa kupliin mukavasti. Mähän pyöritän tätä, tuntuu ihan mukavalta. Tähän voi vähän sen sitten jauhoja ja joutuukin, koska saadaan tämä taputeltua. Niin tämä näyttää kivalta tämä taikina ja hyvin kupli. Mutta nyt laitetaan se tuohon pellille. Pehmeä taikina. Kaikki yritetään täältä herkut saada talteen, että ei jää tänne tätä näin. Taikinaa sinne Niin, sitten. paitsi meille, silloin kun mä leivoin jotakin makeaa, niin isäntä aina huutaa, että oi, älä laita kaikkia taikinaa, jätä vähän, että hän saa sitä sitten. Tykkää siitä, kun niin. Ne on nyt aika tämmöistä käsin tattuvaa. Tätä me voidaan auttaa sillä heti, että tämä on sellainen konsti, että öljyä käsiin. Taikka sitten voi laittaa kylmä vesi toimii ja sitten se toimii myös lihan kanssa, murekkeen kanssa. Nyt tämä on aika tämmöistä pehmeää tämä meidän leipä. Ei panna liikaakaan jauhoja. Ei ole tarkoitus tehdä siitä sellaista, mutta tarkoitus on, että me saadaan tämä taputeltua sinne. näin tämmöiseksi. Ja ei tehdä siitä liian ohuttakaan. Näin mä ymmärtäisin, että tämä saisi olla vähän tällainen. Tämähän nousee sitten vielä. No niin. Nyt jätetään tämä varmaan nousemaan tähän kohoamaan vähäksi aikaa. Anna liina päälle. Sitten jatketaan työstämistä. Sitten vielä vähän, kun se oli nyt keittynyt, niin uudestaan laitetaan sileeksi tätä. Näyttää hyvältä. Näyttää todella hyvältä. Mä laitan sinne sitten vielä vähän
muskottipähkinää ja mustapippuria. Kuulostaa hyvältä. Tuo on mainio laitettua sauvasekotin. Tää on niin yksi parhaimpia keksintöjä. Kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että se on. Noin. Sitten tuonne vielä. Takaisin levylle. Sitten tällä tarkkaan mitattaessa, siis tää on niin tosi tarkkaa laittaa näitä mausteita sitten just. Niin sulla on tommonen hyvä mitta. Mulla on tämmönen tarkka mitta. Joo, tämä taitaa olla kokeilla kaikilla melkein käytössä tämä. Tämä sama mitta. Kyllä. Pippuria ei voi olla koskaan liikaa. Ei, se on yksi parhaita mausteita ehdottomasti. No niin, ja sitten pitäisi vaan maistaa, että... Kokki maistaa, että onko Mä kaikki hiukan nyt, kohdallaan. mulla on jotenkin semmonen, mä oon kyllä kova suolan käyttäjä, niin Samoin. mulle tulee pikkusen se, että onko tässä riittävästi suolaa. Mutta suolaa voi aina lisätä. Niin voi. Maistan sitä nyt. Maistas nyt, katsomme miten käy. Oi, tää on hyvää. Nonni, näyttää lupaavalta. Ja sun ehkä pikkusen voi sitten itse lisätä. Joo. Mutta toisaalta jos laittaa pekonia, niin siitä tulee sitten vielä lisää. Joo, silloin varmaan on turha enää nyt laittaa lisää suolaa, koska Joo. se on niin suolainen. Kyllä. Hyvä maku, semmoinen tosi pehmeä. Mä ehkä vähän laittaisin tuota muskottipähkinää. Saanko mä laittaa sitä lisää? Saat ilman muuta, koska kokki maistaa sen, että mikä on tarpeen. Mä en muista, oliko tässä muskottipähkinässä. Muistaaksä, oliko tämä se, että tätä ei saisi liikaa käyttää? Joo, eikö siinä ollut joku vaikutus sillä muskottipähkinällä, että mutta se taitaa olla niin voimakas, että sitä ei oikein... Ei pysty käyttämään liikaa. Ei, en usko, että sitä pystyy. Mä ajattelin, että mitä meille käy nyt, kun mä laitoin noin paljon. Meinaatko, että meille tulee tästä ongelmia? Että kyllä mä luulen, että tuo määrä ei vaikuta vielä 2 ihmiseen yhtään mitään. Joo, mä luulen kanssa. Kyllä. No, mutta ei mitään. Sitten siirrytään siihen katsomaan varmaan, onko se focaccia missä kunnossa. Kyllä, nyt aletaan työstämään. No nyt meillä on tässä tämä focaccia. Tämä näyttää nyt tältä. Ja me vähän se siihen nyt tökitään niitä reikiä. Mä voin vähän kastella noita sormia tuolla jauhossa, että nyt ihan tartu sitten. Niin tähän pitäisi tehdä tällaisia. Tämä on vähän löysää tämä meidän taikina, mutta me tehdään tähän tällaisia Pikkusia reikiä näin tänne. Ja se tuntuu, että tuo toinen käsi on parempi kuin tuo toinen. Siinä on nyt vähän tämmöisiä 3-sormireikiä, mutta Tämä on niin kuin se 3-sormijärjestelmä. kyllä, että Kaikki kokithan tämän tietää. kaikki tämän tietää. Eihän tämä ole mitään uutta. Elikkä nyt me voidaan laittaa siihen vähän oliiviöljyä. Mm-hmm. Tän oliiviöljyn mä kyllä nyt katson, että mä laitan sen nyt vaan ihan vaan tonne sillä vähän taputtelee ehkä sitä. Laita ihan vaan runsaasti siihen. Laitetaanko? Ootko sä oliiviöljy? Mä oon hirveän huono käyttää tätä, Ootko? mutta olen. Mutta nyt me testataan tämmöinen oikein, että laitetaan sitä vähän. Nyt laitetaan oikein. Tähän nimittäin se kuuluu olla ihan kunnolla tätä ja voi vaikka lätyskellä tuolla sudilla sitä siihen paremmin. No niin, Joo. katsotaan nyt, että aina oppii uutta kuin pois kotoa. Joo, tosiaan siitä on aikaa, kun mä oon tätä joskus tehnyt. Mutta yhdessähän tässä tehdään. Yhdessä tehdään. Joo, mä täältä sivusta. Mun on hyvä huudella neuvoja täältä. Teet sillä lailla ja teet tällä lailla. Että nyt toimintaa. Katsotaan miltä se öljy siinä näyttää. Se on nyt Se tossa. näyttää todella hyvältä. Sitten meillä on vähän tomaatteja. Joo. Laitetaan tomaatteja vähän tänne. Tässäkin on varmaan tämmöinen vapaa, miten haluaa nämä tänne asetella. Mä tykkään monesti, kun mä teen suolasta piirakkaa, niin mä leikkaan tästä pikkutomaatista siivuja ja mä tökin sitten niitä sinne päälle. Ne on kauniita ja ne antaa hyvää makua. Nyt välttää, ettei noita öljyöljyä oikein tuolta tursuteta sitten pois. Oi, se näyttää hyvältä. Ja sitten vielä Sitten laitetaan tuolta vielä noita oliiveja. Vähän se. Jokohan siinä tuonne yksi tomaatti vielä. Ja sitten siirrytään oliiveihin. Ja oliivit voi laittaa sitten tonne vaan sinne tänne kanssa vähän se. Nämä antaa tänne mukavaa suolaisuutta sitten. Ja jokuhan on tehnyt näistä, tiedätkö, semmoisia ihania taideteoksia, vaikka semmoisia niin puita tai kukkia tai... Totta. Tästähän voisi nyt ihan niin kuin
mielikuvitus laukata ja tehdä ihan mitä. Mun tuli vähän nimittäin puu mieleen tuosta äsken, niin siitä muistin. Tämä on nyt tällainen vähän niin kuin, miksiköhän tätä nyt voisi kutsua sitten. Sitten mä oon nyt vähän hävytön. Joo. Mä käyn tuolla sun pannullas ja kuule, mä ajattelin, että mä haluan vähän kokeilla näitä pahdettuja kurpitsan siemeniä. Ihan kertakiellon päälle, että mitä nämä sanoo täällä. Jos ei ne tunnu hyvältä, niin syljetään pois. Ja sitten tietysti tärkein, sormisuola. Se kuuluu mun mielestä tähän. Se kuuluu tähän. Kyllä, ehdottomasti se niin kuin kruunaa tämän näin. Eiköhän me nyt olla suolan kanssa. Mä vähän tätä... Ollaanko me suolan kanssa siinä? Kyllä mä luulisin nyt, että nyt on niin kuin ja... No niin, nyt me voidaan se vaan tökätä sitten uuniin. Joo. Mä avaan sun. Sulla oli uuni se 225. 225 ja... Laitetaanko se tuonne alhaalle? Olisiko hyvä laittaa kiertoilman uuni päälle? Se vois laittaa Laitetaan ehkä. se sitten tosta. Kyllä. Ja nyt annetaan olla noin 20 minuuttia. Joo, Ehkä. seurataan vähän, että ei mene liian No niin, ja tossa on sitten meidän jälkiruuat laitettuna. Ihanasti vähän hedelmiä, siinä on omenoita ja onko noin klementtiineja vai mandariineja, en osaa sanoa, en muista. Sitten siinä on vähän kiiviä, viinirypäleitä ja sitten on vähän tummaa suklaata myöskin. Yritetään nyt vähän tätä terveellisyyttä tähän ohelle. Mutta ruokaa pitäisi nyt ainakin olla riittävästi ja jälkiruokaa ja muuta. Focaccia on otettu nyt uunista ja se näyttää todella hyvältä. En tiedä miltä se maistuu. Tuoksu ainakin on hyvä. Tuoksu on todella hyvä, näyttää hyvältä. Mehevältä näyttää tomaatitkin tuolla. Ei ole ihan kuivaneita. Ja kohta nähdään sitten, kun siitä vähän otetaan siivua, että näyttääkö se sitten hyvältä. Leipurit onnistuneet. Nyt nähdään, tuleeko tästä niin kuin hitti vai huti. Tämä on nyt totuuden paikka. Tämä on totuuden paikka. Kyllä. Laitan meille tätä keittoa täältä. Joo, kyllä. Laitetaan ensin vähän, että jos se on ihan hirveätä ja epäonnistunutta, niin... Ai kun tämäkin tuntuu ihan, että tämä focaccia. Miten sä lausuit se focaccia nyt? Hei, nyt se muuten se meidän uuni piippaa vasta, Se mutta piippaa. leipä otettiin vähän ennen. Leipä otettiin vähän ennen, että ei kuiva ihan. Tuntuu ihanan pehmeältä. Luulen, että se on ihan tosiaan siinä vähän kun se jäähtyy, niin se kiinteytyy. Ai, kun näyttää hyvältä. Niin. Tähän voi sitten tosiaan on laitettu vähän persiljaa. Voi laittaa tähän keittoon oman maun mukaan. Ja meillä vähän raikasta vettä. Joo, ja sitten on näitä. Mä kyllä laitan kaikkia. Mä Laita laitan näitä kaikkia. kurpitsan siemeniä. Näistä tulee myös proteiinia. Kyllä. Ja sitten tätä pekonia Ai. myöskin. Näyttää todella hyvältä. Kyllä. Kaikkia herkkuja tähän täytyy nyt vähän laittaa. Katsotaan nyt vielä. Eli täältä tätä ihanan rapeaa, katsokaa miten ihana rapeaa pekonia. Aivan Se täydellisesti tuli paistunut. mielettömän hyvin tuolla uunissa. Kyllä, siis tätä kannattaa ottaa tämä käyttöön, tämä uunisysteemi. Persilja on aina ihanaa ja sitten näitä mä oikein ootan, näitä kurpitsan siemeniä. Noin. Ja mä haluaisin nähdä, että sä kastat sitä Niin tätä leipää tonne. Katsotaan, miten tämä tapahtuu. Onnistuuko se? Onko se ihan lötsöä? Tämä on vähän lötsöä, mutta tämä ei ole lainkaan ongelmallinen. Mä repäsen siitä mukaan tässä. Ja sehän siinä kyllä sitten, kun se vähän jäähtyy, niin se pikkusen niin kuin... Avot. Oliko hyvä On maku? todella hyvää. On todella, että keiton tää on aivan superhyvä. Nyt tässä on tämä olivi, mistä mä nyt en niin ole piitannut, mutta musta tuntuu, että tämän jälkeen Tykkäät? mä menen olivikauppaan. Ei muuta kuin nautiskella. Nyt hyvää ruokahalua. Hyvää ruokahalua.